Kuten edellisessä kasetissa tuli hyvin ilmi, talossamme ovat melkein kaikki sisäpuoliset työt vielä tekemättä, eli juuri sellaiset työt, jotka vievät paljon aikaa, mutta eivät näy päälle päin kuin vasta viimeistelyvaiheessa. Tärkeä asia, joka olisi pitänyt kertoa jo ensimmäisessä osassa, ovat rakennuksen vakuutukset, niin aloitamme tämän videon siitä. Aikaisemmin tuli esille, että omakotirakentaja tarvitsee yleensä lainaa. Luotonantajat varmistavat saatavansa vakuuksilla ja kiinnityksillä, mutta myös vakuutustodistus vaaditaan. Vakuutustodistuksen antaminen edellyttää aina voimassa olevaa vakuutusta, eli vakuutukset on järjesteltävä jo ennen varsinaisten rakennustöiden aloittamista. Kaikkein helpoin ja laajin korvauspiiriltään oleva vakuutus kansassa on kotivara. Tällä vakuutuksella omaisuus on aina vakuutettu täydestä arvostaan. Korvauspiiri muodostuu vahinkotapahtumista, jotka ovat äkillisiä ja ennalta arvaamattomia. Vakuutuksen ehdoissa on erikseen mainittu, mitä ei korvata, ja näitä kohtia ei ole montaakaan. Mitäs muita vakuutuksia tässä nyt tarvittaisiin tässä rakentamisessa? Tuleeko sulla niin kuin vieraita työntekijöitä, palkkaatko kirvesmiehiä ja muurareita sinne rakennustyömaalle? Kyllä minä palkkaan. Joo. Ihan vakituisin kirvesmiehen, se on se ryhmä, joka tulee rakentamaan. Joo. Mä maksan suoraan palkan. Suoraan palkan. Jo näille sun tarvitsisi tehdä tämä lakisääteinen tapaturmavakuutus ja ryhmähenkivakuutus. Joo, sitä ei ole tässä mukana. Se ei ole siinä. Tämä on ihan pelkkä omaisuusvakuutus. Joo, joo. Et se on ihan tämä, mikä on työssä käyvillä henkilöillä, joo. Niin tämä lakisääteinen. Ja sen pystyy tekemään teillä kanssa? Sen voi tehdä no. Tässä. No. Entäs onko sulla sitten itsellä minkäännäköistä vapaa-ajan tapaturmavakuutusta? No ei ole ollut joo. Semmoista. Kyllä melkein kannattaisi ottaa nyt ainakin vuodeksi, tai sanoa sitten vaikka vuoden päästä irti, mutta nyt täksi rakennusajaksi, koska sun riskit on moninkertaiset, että sä saatat astua naulaan siellä tai jotain muuta, niin itsellekin tapaturmavakuutus. Kyllä se varmasti hyvä on. Rakennusaikana tarvitaan turva myös erilaisille koneille ja työkaluille. Vakuutuksen ottajan osalta esimerkiksi voimassa oleva kotivara koti-irtaimistolle on jo hyvä lähtötilanne. Erikoislaitteiden ja muiden työntekijöiden osalta on vakuutukset sovittava erikseen, mutta kansan asiantuntijat auttavat tässäkin. No miten tämä pitääkö tämä maksaa nyt niistä työmiesten palkoista sitten? Se maksataan niistä kanssa. Valmistuu tänä vuonna se rakennus. Kyllä. Pistetään tuo perusoma vastuu. Ja se on näin, kun se on rakenteilla, niin se on niin kuin 2 kertaa suurempi kuin normaalisti. Se on 2-kertainen se oma vastuu. Joo. Tämän rakenteella oloaika. Ja sitten se tippuu normaaliin. Sitten se tippuu normaaliin. Ja sitten kun se rakennus on siinä kunnossa, että sä saat ovet lukkoon ja seinät ja kaikki on kasassa, niin silloin sä voit liittää tähän tuon irtaimistovakuutuksen. Noin. Tämä on nyt vaan pelkkä sun rakennusvakuutus. Selvä. Joo, ja tuohon tulee sun allekirjoitus. Joo. Mitä se on? Se tulee siihen. Joo. Ja tuosta sä saat itselles taas kopion, josta lasku tulee joskus kuukauden päästä ja vakuutuskirjat siinä samalla. Eli nyt on sitten tämä kotivara, joka kattaa tämän rakentamisen ja tämän rakennuksen täysin. Joo. Ja sitten on tämä lakisääteinen tapaturmavakuutus niille miehille. Kyllä. Ja sitten on myös itselle tapaturmavakuutus ja lapsille ja vaimolle. Joo, ja vaimolle. Kyllä niillä vakuutuksilla jo pääsee alkuun. Hyvä. No niin. Se joo. Joo, kiitos. Hei hei. Tulisia tulee aina perustaa liikkumattomalle ja kosteuseristetylle pohjalle. Tähän taloon muurataan niin sanottu kuoritulisia, joka perustuu hivenen muunneltuna RT-korttiin numero 5110246, ja tässä tuntee nimen takkauuni. Takkauuni on tulisia, jota voidaan käyttää joko avotakkana tai varaavana tulisijana. Ensin suoritetaan niin sanottu kuivaladonta, jotta saadaan tulisian tiilimitat selville. Tämän jälkeen suoritetaan mittaukset. Näin tulisia on huonetilan suuntien mukainen. Ristimitoilla tarkistetaan takan suorakulmaisuus.
Tulisijan runkoa muurattaessa käytetään poltettua savitiiltä, mieluummin umpinaista. Saumauksessa käytetään laastina saviuunilaastia. Ensin muurataan umpinaiset tasauskerrokset, joita on olosuhteista riippuen 2-3. Koska puu vaatii palaessaan 1 kiloa kohden 8 kuutiota ilmaa, on huolehdittava tarpeellisesta korvausilmasta. Tässä korvausilma tullaan johtamaan tulisijan rungon kautta huonetilaan. Tasauskerrosten päälle muurataan niin sanotut tulisijan alakierrot ja tuhkapesä. Jotta savukaasuille saadaan kitkaton virtaus, saumat tiivistetään. Kanavien pohjat tasataan ja nurkat pyöristetään jouheviksi. Kanavien muurausta ja tuhkaluukun ylitystä tehdessä käytetään niin sanottua tukitiiltä. Näin vältytään turhilta tukiteräksiltä tulisijaa tehtäessä. Yhdyskanavan tukina käytetään terästä. Teräkset asennetaan niin, että niille jää tilaa laajeta, siis kolot tehdään terästä isommiksi. Näin ne eivät pääse vahingoittamaan rakenteita lämmityksen aikana. Tulipesät ja tulipinnat tehdään tulenkestävästä materiaalista, joko tulenkestävästä tiilestä tai tulenkestävää valumassaa käyttäen. Ensimmäinen tulitiilikerros, niin sanottu arinavarvi, muurataan tasauskerrokseksi, jonka takia käytetään vielä muurauslaastina saviuunilaastia. Tulipinnat irroitetaan runkorakenteesta noin 1 senttimetrin palonsuojalevyä käyttäen. Varsinainen tulipesä muurataan lapettiilimuurauksena vähintään 1/3 kiven limitysmenetelmää käyttäen. Tulilaastina käytetään laastia, joka saavuttaa jo huoneen lämmössä normaalin lujuutensa. Muuraus suoritetaan huolellisesti 1,5–3 mm saumauspaksuutta käyttäen. Tulisijan metalliosat on oltava valurautaa. Valuosa elää 1 mm joka 100 astetta kohden. Sen lämpöliike on aivan erilainen kuin tiilen. Siksi se irroitetaan muuratusta rakenteesta keräämistä kuitua käyttäen. Kuitua käytetään koko sen muurauspinnalla. Tänä tänne päin. Siihen tuon keskelle. Suuluukku kiinnitetään tulisijaan niin sanottua pinnakiinnitystä käyttäen. Muurauksen aikana huolehditaan, että savukanavat pysyvät tiiviinä ja sileinä. Seuraavaksi valmistetaan tulenkestävää valumassaa, josta valetaan tähän takkaan tulipesän ylityspalkki sekä runkomuurauksen yhdyspalkki. Valmistettu muotti on hyvä sivellä ruokaöljyllä, joka estää valumassaa tarttumasta muottiin kiinni. Tulenkestävien massojen lujuuden kehitys on nopeata ja muotit voidaan jo vuorokauden kuluttua purkaa ja kappaleet asentaa paikoilleen.
Savuhylly tehdään niin sanotulla paikalla valuna. Muotti tuetaan tulipesestä, kosteutetaan jälleen ennen valua ja lopuksi vielä tiivistetään. Myös yläpalotilan savukaasujen ja palukaasujen kanssa tekemisissä olevien pintojen pyöristelemisessä ja muotoilemisessa käytetään samaa valumassaa. Yläpalotilaan lähelle lakea asennetaan yläliittymäpelli, niin sanottu kesäpelli, joka on putkityyppinen kääntöpelli. Pelli irroitetaan niin tulisijasta kuin hormirakenteesta palamattomalla mineraalivillalla. Kyllä kun toi mitta siipa. Yläpalotila on tulisijan kuumin paikka. Siksi se rakennetaan kuoritulisijassa tulen kestävästä materiaalista, tässä tapauksessa tulitiilestä. Tulisijan yläpalotilan kansi valetaan tulen kestävästä massasta kahtena kappaleena ja minimipaksuus on 5 senttimetriä. Kansikappaleita paikoilleen asennettaessa ei käytetä laastia, vaan kappaleet asennetaan palamattoman mineraalivillan päälle. Saumat tiivistetään myös palamattomalla mineraalivillalla tai palamatonta kuitua käyttäen. Näin taataan rakenteen liikkumisen mahdollisuus. Joo. Kannen päälle asennetaan 5 senttimetriä vahva, puolikova mineraalivilla levy. Ja tämän päälle muurataan 2 tiilikerrosta. Kun vielä arinaviisteet muodostellaan tulen kestävästä valumassasta, on tulisijan runko-osa valmis. Ohjeiden mukaan tulisija, jossa voidaan kerralla polttaa yli 5 kilogrammaa puita, on liitettävä vähintään 304 senttimetrin hormiin. Tämä tulisija liitetään niin sanotulla sivuliitännällä 404 senttimetrin hormiin, joka muurauskielellä on yhden kiven hormi. Hormin rakennusmateriaalit on syytä valita oikein. Sisäpuolisia lämpöisiä osia muurattaessa käytetään tiilenä joko umpihormitiiltä tai reikähormitiiltä, mutta muurauslaastina aina rakennuksen sisäpuolella saviuunilaastia. Savupelli on vetopelli ja 1.1.88 voimaan tulleissa hormimääräyksissä on myös suositus, että hormin poikkipinta-alasta noin 3% jää sulkeutumatta. Näin vältetään häkävaara. Piipun tarkka läpäisykohta on helppo tehdä aluskatteeseen, kun sisäpuolelta työnnetään naulat osoittamaan piipun ulkoreunoja. Aluskatteen reunat taitetaan ylöspäin ja näin saadaan vedet johdettua läpiviennin sivuitse. Hormin ulkopuoliset osat, jotka joutuvat säävaihtelulle ja korroosiolle alttiiksi, muurataan säänkestävästä hormireikätiilestä
ja muurauslaastina käytetään säänkestävää muuraussementtilaastia tyyppimerkiltään 100/600. Hormin muuraustyö tulee suorittaa huolella vähintään 1/3 kiven limitysmenetelmää käyttäen. Sauman paksuus on enintään 15 mm. Sisäpuolen saumat tiivistetään, hormin sisäpinnat puhdistetaan, jotta savukaaset pääsevät vapaasti virtaamaan. Hormia suunniteltaessa ja muurattaessa on aina otettava huomioon paloturvallisuusmääräykset ja suojaetäisyydet. Hormi on joko lammattava tai rapattava ullakkotilan osuudelta ja se on oltava tarkastettavissa koko matkaltaan. Hormiin ei saa asettaa upotuksia eikä pinta-asennuksia. Sen pitää olla puhdistettavissa ja puhdistusluukun ympärillä on oltava 60 cm vapaa tila joka puolella. Tärkeää on myös hyväksyttää tulisia kuin myös hormi viranomaisilla ennen käyttöönottoa. Ja sulla ei ole nyt mitään huomaa. Me kiitet. Kiitos. Kuorimuuraus irrotetaan tulisian rungosta sentin vahvuista mineraalivillaa käyttäen. Villa kiinnitetään koko tulisian pinnalle ennen muuraustyötä, esimerkiksi keraamisten laattojen kiinnityslaastia käyttäen. Tulisian kuorta muurattaessa voidaan käyttää kulloinkin tarvittavia tiiliä ja siihen sopivaa laastia. Parhaiten tähän tarkoitukseen sopivat modulimittaiset kalkkihiekka ja poltetut savitiilet. Rakentamisen tukena olevat teräkset irrotetaan muuratusta rakenteesta palamattomalla mineraalikuidulla. Kuorimuurausta tehdessä on huomioitava lämpöliikkeet ja paloseinät on irrotettava liikuntasaumoin. Tulisian kuori voidaan joko muurata puhtaaksi, se voidaan myös rapata, laatoittaa tai pinnoittaa, kuten tässä valkoisella antiikkilaastilla. Tämän jälkeen voidaan kaikki takan luukut asentaa paikoilleen. Tällainen tulisia on pinnaltaan matalalämpöinen ja luovuttaa oikein lämmitettynä tasaista lämpöä parin vuorokauden ajan. Asumismukavuus on näin parantunut ja tulisian kuoreen on saatu arkkitehtonisia ilmeitä. Tulisian valmistuttua on tärkeää sen oikea käyttöönotto. Se tulee ilmakuivata noin 3 viikon ajan luukut ja pellit auki. Viimeisellä viikolla voidaan ilman virtausta nopeuttaa sähköisen lämmittimen avulla. Tämän jälkeen aloitetaan varovainen lämmittäminen niin, että laasteihin sitoutunut mekaaninen vesi poistuu hitaasti eikä vaurioita rakennetta. Tämänkin jälkeen on syytä opetella oikean lämmitystavat, sillä liian raju lämmittäminen saattaa vaurioittaa rakennetta. Paras tulos saadaan esimerkiksi takkauunia lämmittäessä, kahta pesällistä käyttäen. Ensin poltetaan noin 10 kiloa puita. Hiilloksen sammuttua pellit ja luukut suljetaan. Toinen pesällinen, noin 5 kiloa, poltetaan 3-4 tunnin päästä. Näin lämpö ehtii varautumaan ja tasautumaan rakenteeseen. Lekahormisto on kaksinkertainen elementtihormi, joka muodostuu tulenkestävistä erikoisbetonista valmistetuista hormielementeistä ja kevytsorabetonista valmistetuista harkkoelementeistä.
Harkkoon tehdään liittymiä varten reijät käyttämällä apuna kulmahiemakonetta tai poraamalla vieri viereen pieniä reikiä ja irroittamalla harkosta suunniteltu pala. Sisäputkin katkaisussa käytetään kulmahiomakonetta. Tuhkaluukkuja varten tehtävä reikä sisäputkeen saadaan aikaan poraamalla vieri viereen 5-6 mm reikiä. Jonka jälkeen pala irroitetaan varovasti. Varsinainen muuraustyö aloitetaan levittämällä alustalle noin 15 mm kerros rudus harkkomuurauslaastia M100/500 ja painamalla harkko paikalleen. Tarkista mittaamalla hormiston paikka sekä se, että ensimmäinen harkko on suorassa. Vuorivilla elementit muotoillaan liitoskohtia vastaaviksi. Sisäputken muuraamisessa käytetään tulenkestävää LM-laastia. Laastimenekki on 1 kilogramma metrille. Ensimmäisenä asetetun putken tai liitososan pohjalle levitetään noin 10 mm kerros LM-laastia. Sisäputkessa pitää olla ura sisäpuolella. Levitä hormiputken saumaan LM-laastia ja asenna seuraava hormiputki sekä pyyhi sisäpuolelta ylimääräiset laastipuristeet pois. Muuraustyötä jatketaan asentamalla vuorotellen vuorivilla elementti, sisäputki ja tarvittavat harkot. Harkot muurataan 1 cm saumalla. Koska sisäputki lämpiää enemmän kuin harkko, on tärkeää ainakin ylempänä olevissa liitoksissa ja savupellin kohdalla ympäröidä liitokset ja savupellin kohta 30 mm vuorivilla kerroksella lämpölaajenemisen vuoksi. Tarkista myös liitoskohtien korkeudet. Piippumuurausta jatketaan käyttämällä vuorivilla putkia laastin muottina. Laastia ei saa käyttää liikaa, koska se saattaa puristaa vuorivilla elementtiä sisäputkia vasten ja estää tarvittavan lämpölaajenemisen. Tarkkaile työn edetessä hormin pysty- ja vaakasuoruutta vesivaalla tai luotinarun avulla. Tarvittaessa käytä ohjurilautaa. Koska lekahormisto ei välipohjan kohdalla tarvitse lisäeristystä, se sopii kattokannattajien väliin ja muihin ahtaisiin paikkoihin. Vesikaton yläpuolinen osa täytyy raudoittaa, mikäli piippuun kohdistuu toiselta puolen lumikuormia. Raidoitus viedään 1 metrin vesikaton alapuolelle. Lekahormiston vesikaton päällä oleva osa täytyy slammata. Viimeiseksi muurataan piippuhattu siten, että hatun pohjassa olevat tuuletusurat jäävät auki. Muurausten annetaan kuivua noin 1 viikon, jonka jälkeen lämmittäminen aloitetaan varovasti. Läpivientikohdille tuleviin kattotiiliin merkitään leikkauskohdat. Tiilet leikataan kulmahiomakoneella. Läpimenojen alapuoliset ja niiden ympärillä olevat tiilet naulataan kiinni ruoteeseen. Piipun juuren vuotokohtien välttämiseksi on piippu vielä myös pellitettävä. Tämä työ on mahdollista ja myös järkevintä teettää samalla sopimuksella ammattimiehellä talon muiden peltitöiden yhteydessä.
Pellityksen yläosan on ulotettava harjatiilen alle ja pää taivutettava vielä ylöspäin. Näin ei tuuli pääse puhaltamaan vettä katteen alle. Tässä piippu pellitetään ylös asti, mutta pellitys on mahdollista suorittaa myös vain piipun alaosan kohdalle. Lopuksi muurataan vielä tulen kestävästä valumassasta valmistettu piipunhattu paikoilleen. Ilmastoinnin poistoilmaputki tuodaan vesikatteen läpi, ja aluskatetta läpäistäessä tulee jälleen muistaa kääntää aluskatteen reunat ylöspäin vuotokohtien välttämiseksi. Tiilikatteen läpäisyssä käytetään muovista varma läpivientitiiltä, joka on samankokoinen kuin itse kattotiili. Läpivientitiileen kiinnitetään vielä itse poistoputki. Myös viemärin tuuletusputki tuodaan samalla tavalla vesikatteen läpi. Kato nyt, mahtuuko se siitä. Tarvittaessa käytetään lumiestettä suojaamaan putkia alas liukuvaa lunta vastaan. Putkien läpimenot on hyvä vielä tiivistää ilmastointiteipillä. Piiput on päästävä tarkistamaan välikaton osalta ja näin myös järjestettävä kulku joko vesikatolta käyttäen tiililimitykseen sopivaa varma kattoluukkua tai sisäkautta esimerkiksi ullakkoportaiden kautta. Ullakkoportaille tehtyjen tukipuiden alapuolelle lyödään väliaikaiset kannatinrimat, joiden päälle ullakkoportaat lasketaan. Portaat naulataan tukipuistaan kiinni, jonka jälkeen kannatirimmat voidaan poistaa. Portaat avataan ja kiinnitetään lopullisesti ruvaamalla ne paikoilleen. Saumat tiivistetään vielä polyyretaanivaahdolla. Jotta eristämisessä päästäisiin niin vähällä kuin mahdollista, kannattaa poistokanavat asentaa välittömästi yläpohjan höyrysuun yläpuolelle tai mahdollisiin alaslaskuihin ja koteloihin. Tuloilmakanavat siten, että yläpohjan höyrysulun ja kanavan välissä on 50-100 mm eristettä. Mikäli nämä edellä mainitut tavat eivät olleet mahdollisia, pitää kanavat eristää erikseen vähintään 100 mm eristekerroksella, joka asennetaan tiiviisti kanavan ympärille niin, että liitos- ja jatkospaikoista ei lämpö karkaa. Eriste kiinnitetään esimerkiksi teipillä sekä poikittais- että pitkittäissuuntaan. Tämän jälkeen voidaan saumakohta kääntää alaspäin vasten yläpohjan eristettä. Lopuksi eristetään yläpohja ja kanavat puhallusvillalla. Ja kanavan päällekin pitää tulla riittävästi, mielellään noin 100-150 mm eristettä. Puhallusvilla toimitetaan aina paikoilleen asennettuna,
ja sen etuna on vielä työn helppouden ja nopeuden lisäksi eristekerroksen saumattomuus. Kevyet väliseinät pystytetään pintalaatan päältä. Seinien paikat mitataan ja linjalangataan linjalangalla. Alajuoksen alle on hyvä asentaa kosteussuluksi esimerkiksi tervahuopakaistalle. Alajuoksut naulataan betonilaattaan teräsnauloilla tai hiltinaulaimella. Yläjuoksun paikan määritys käy helpoimmin vesivaan avulla, jonka jälkeen se merkitään linjalangalla. Yläjuoksuun merkitään ruoteiden paikat ja näihin kohtiin porataan naulausta helpottavat reiät. Kevyitä väliseiniä ei saa tehdä kantaviksi, vaan yläjuoksun ja kattoristikoiden väliin on jätettävä painumisvara. Helpoimmin se käy väliaikaisten kiilojen avulla. Mitta keskeltä keskelle on 60 senttimetriä. Laatoittavissa seinissä tihennettävä esimerkiksi 30 tai 40 senttimetriin. Ulkoseinän viereen tuleva tolppa liimataan ja naulataan tai ruuvataan 3-4 ruuvilla ulkoseinään kiinni. Näin ei tolppa kuivuessaan aiheuta rakoa seinien liitoskohtaan. Runkotolppina kannattaa käyttää höylättyä puutavaraa. Kevyissä väliseinissä tolppien kooksi riittää esimerkiksi 44 kertaa 70 mm. Rakennuksen jäykistämisessä tuulikuormia vastaan tarvitaan joitakin jäykistäviä seiniä, jotka on merkitty vesikaton tasopiirustukseen. Jäykistävät seinät tehdään lyömällä yläjuoksun yläpuolelle ruoteiden väliin välin mittaiset jäykistyspalat. Ennen seinien levytystä on muistettava poistaa kevyiden väliseinien yläpuoliset kiilat, jolloin kattoristikoille jää vaadittava painumavara. Kipsilevyt säilytetään tasaisella alustalla aluspuiden päällä. Huoneen korkeus mitataan ja levyt leikataan sopivan mittaisiksi. Parhaiten se käy esimerkiksi kaistaleikkurin avulla. Väliseinien levytys on hyvä ulottaa ruoteiden yläpinnan tasolle, jolloin huoneiden välille saadaan parempi äänieristys. Tätä varten sahataan levyn leveyden mittainen, eli 120 cm pitkä apulauta, johon piirretään ruoteiden paikat. Apulaudasta paikat merkitään kipsilevyyn ja sahataan ruoteiden vaatimat kolot. Tämän jälkeen levy siirretään paikalleen ja kiinnitetään joko kipsilevynauloin tai kipsilevyruuvein. Ruuvien kantojen tulee painua kartongin pinnan tasolle sitä rikkomatta. Ruuvien ja naulojen etäisyys kartonkipäällysteisestä reunasta on oltava vähintään 10 mm ja leikatusta tai päätyreunasta 15 mm. Ruuvit kiinnitetään levyn reunoissa 20 cm välein ja keskellä 30 cm välein toisistaan. Naulauksissa vastaavat mitat olisivat 15 ja 20 cm. Näin yhtä levyä kohden varataan 63 kappaletta nauloja tai 47 kappaletta ruuveja.
Runkotolpituksessa on muistettava myös mahdolliset lisätuennat pesualtaille ja muille mahdollisesti seinään kiinnitettäville raskaammille esineille. Tolppajauhituksessa huomioidaan väliovien sijoituspaikat ja aukkojen yläpuoliset juoksut kiinnitetään 210 cm tulevan valmiin lattiapinnan yläpuolelle. Levyt asennetaan runkoon myös aukkojen kohdilla täysimittaisena ja lovetaan vasta asennuksen jälkeen. Poikittaisleikkaus tehdään pienihampaista sahaa käyttäen. Leikataan mattopuukolla pintakartonki. Levyt taitetaan, piilletään vielä takakartonki ja levyt on valmis. Kyproklevyjen työstö on siis erittäin helppoa ja nopeaa. Ennen toisen puolen levyttämistä tehdään tarvittavat väliseinille tulevat sähkö- ja putkityöt. Levytetylle puolelle tulevien sähkörasioiden vaatimat reijät tehdään rasiaporalla. Rasiat kiinnitetään laudanpätkän avulla. Vesiputkien läpimenokohdat voidaan tehdä myös esimerkiksi reikäraspilla. Hanakulmat tuetaan samoin kuin sähkörasiat tukevasti paikoilleen. Hanakulmarasiat ja taakse tuleva tukilauta kiinnitetään vaakasuoraan oikealle korkeudelle. Kuparirengas työnnetään putken päälle ja liittimen liitospää painetaan putkeen. Kuparirengas asetetaan 3 mm päähän putken päästä ja puristetaan sormin paikoilleen. Kytkentäpuristimella puristetaan kuparirengas paikoilleen. Valmiin liitoksen oikeellisuus on helppo todeta tulkin avulla. Mikäli tulkki ei mahdu liitoksen päälle, on liitos liian löysä ja kytkentäpuristimen säädöt on tarkistettava. Hanakulmarasioiden mutteriosat saadaan helposti kiristettyä. Kiristysmutterin ylimääräinen osa katkaistaan seinäpinnan tasoon. Keskuspölynimurijärjestelmä on yksinkertaisinta hankkia paikalleen asennettuna. Mutta sen asennustyö onnistuu kyllä tavalliselta, tee se itse rakentajaltakin. Putkisto kootaan moduulirakenteista pölyputken osista. Muhveissa on valmiina lukitustiivisteet.
Osat vain painellaan paikoilleen. Liimaa tai liukuaineita ei tarvita. Tärkeintä on tietenkin, että imuteho on hyvä ja putket eivät tukkeudu. Tämä onkin ollut kehitystyön tärkeimpiä kulmakiviä. Putkien muovimassaan sekoitetut, hankaussähköä vähentävät lisäaineet osaltaan varmistavat liukkaan menon putkistossa. Niinpä esimerkiksi Allergialiitto suosittelee keskuspölynymyrikäyttöön vain näitä oikeita pölyputkia. Putkisto viedään väliseinille joko yläkautta ruoteiden välissä tai alapohjassa pintalaatan alla. Pitää vain huolehtia, että liitokset tulevat oikein päin myötä virtaan. Sitä varten on selkeät ohjeet sekä putkien pinnalla että osien mukana tulevassa painetussa kirjasessa. Pienoisjänniten johdin voi mennä suorinta tietä tai seurata putkea. Tässä pienoisjänniten johtimien suojaputket etenevät imuputkin kahta puolta imurasian pohjarasialle. Pienoisjännitevirtapiirin saa asentaa kuka tahansa. Sehän toimii vaarattomalla 24 voltin jännitteellä. Kun väliseinät rakennetaan äänieristäviksi, on pääasiallisin huomio kiinnitettävä rungon ja eristeen, kuten myös eristelevien kiinteän liittymiseen toisiinsa. Ilmaraot verhouslevyn ja eristeen pinnan välissä eivät ole ääniteknisesti niinkään merkittäviä kuin varsinainen reikä tai rako läpi eristekerroksen. Toista puolta levytettäessä huomioidaan, että levysaumat eivät tule molemmilla puolin samalle runkotolpalle. Sisäkaton levytyksessä kannattaa käyttää levyhissiä apuna. Katoissa tulisi käyttää aina ruuvikiinnitystä. Ruuvien etäisyydet ovat samat kuin väliseinissä. Saumakohtien ohentamattomat reunat viistetään saumaustyön helpottamiseksi. Valmistajan ohjeita tarkoin noudattamalla saavutetaan saumaton lopputulos. Yksinkertaisella kyproklevytyksellä saavutetaan P15-luokan paloverhous. Mutta koska esimerkiksi autotallissa vaadittava paloluokka on usein P30, ei tämä vielä riitä. P30-luokan paloverhous saadaan tekemällä levytys kaksinkertaisena. Levyjen saumat eivät saa asettua samalle kohdalle. Mittaritaulun paikka merkitään ja tehdään seinään tarvittavat aukot. Mittaritaulu asennetaan paikoilleen ja siihen liitetään seinän sisällä tuodut talojohdot. Koska kaikki talon sähkötyöt on teetettävä aina sähkölaitoksen hyväksymällä sähköasentajalla, esitämme talon sähkötyöt videossamme ainoastaan pintapuolisesti.
Perustusten teon yhteydessä asennettujen suojaputkien läpi tuodaan mittaritaululle talon maadoitus sekä sen sähkösyöttökaapeli. Samaan tilaan tuodaan myös suojaputkien sisälle puhelinkaapeli sekä mahdollinen SYJ eli suuryhteisantennijärjestelmän kaapeli. Ohennettujen levyreuneen muodostama syvennys täytetään ensin runsaalla Kyprok-saumaustasoitteella leveää teräslastaa käyttäen. Tasoitteeseen painetaan kiinni Kyprok-saumanauha kapean teräslastan avulla. Nauhan päälle lisätään tasoitetta ja sauma siloitetaan leveällä lastalla levypintojen tasoon. Ulkokulmissa on päällimmäiseksi levyksi kiinnitettävä kartonkireunainen levy. Ulkokulmaa voidaan vahvistaa käyttämällä saumanauhana metallivahvisteista kulmasuojanauhaa, joka kiinnitetään metallipuoli seinään päin. Kun maalaat, tapetoit tai teet remonttia, niin valitse aina kunnolliset välineet ja aineet. Niiden antama hyöty näkyy työn jäljessä ja tekemisen tehokkuudessa. Levysaumoihin voidaan vetää myös itsestään liumautuva lasikuitusaumanauha. Saumakohdat tasoitetaan oiva kevyttasoitteella. Tasoite painetaan huolella lasikuitunauhan läpi. Tasoite levitetään ristiin ensin poikittain ja lopuksi pystysuoraan. Työssä kannattaa käyttää 25 cm levyistä teräslastaa. Naulat, ruuvit ja muut kolot täytetään tasoitteella parhaiten 15 cm kumilastalla. Parin tunnin kuivumisen jälkeen suoritetaan hionta ja viimeistelytasoitus. Maalit on sekoitettava huolella aina juuri ennen käyttöä. Pohjamaalaus kannattaa tehdä tasaisimman lopputuloksen saamiseksi myös tapetoitaville seinille. Yleensä yksi ristiintilaus antaa riittävän kerroksen.
Ikkunoiden puitteet pohjustetaan otepohjalla. Työ aloitetaan yläpuitteesta ja kiertäen siitä vasemmalle koko puitteen. Pintamaalaus suoritetaan kahteen kertaan sanoteksilla samansuuntaisesti kuin pohjamaalaus. Sotkan ikkunat on mahdollisuus saada myös valmiiksi maalattuina, jolloin ne on käsitelty hyvissä olosuhteissa. Maalin kuivuttua voidaan asentaa ikkunahelat paikoilleen. Sisäkaton levyt kitataan samoin kuin seinien levyt. Betonit KR käy hyvin sisäkaton levyjen pinnoitteeksi. Laasti sekoitetaan pakkauksissa olevien ohjeiden mukaisesti. Ikkunat on hyvä suojata esimerkiksi muovin avulla, jotta ne eivät tahraantuisi betoniitin levityksen aikana. Ensimmäiseksi ruiskutetaan kattoon pohjakerros. Ruuvien kohdat voidaan jättää kittaamatta, koska ne jäävät tasaisen kerroksen alle. Tämän jälkeen se levitetään tasaiseksi lastan avulla. Seinistä puhdistetaan heti laastiruiskeet pois. Seuraavasta ruiskutuksesta tulee katon lopullinen pinnoite. Kaltevan sisäkaton panelointi onnistuu parhaiten, kun ensin kahden paneelikappaleen avulla haetaan sisäkaton keskilinja, joka merkitään linjalangalla. Lappeen pituus mitataan ja paneelit sahataan valmiiksi oikean mittaisiksi. Sahausta varten valmistetaan esimerkiksi hiirilaatikko, jonka avulla kaikista paneeleista saadaan helposti saman mittaisen. Sisäkaton ruoteiden väli on hyvä myös lämpö eristää, esimerkiksi kattolämmityskaistalla, jonka jälkeen voidaan asentaa sisäverhousmateriaali. Paneelit on kuivattava esimerkiksi puhaltimien avulla täysin kuivaksi ennen asentamista, koska ne saattavat muuten kuivuessaan irroita ponteistaan.
Sähkörasioiden vaatimat reiät tehdään kiinteällä tai säädettävällä rasiaporalla. Paneelien pontit lyödään tiiviisti kiinni toisiinsa välikapulan avulla. Saunaan asennetaan kosteussuluksi alumiinifoliopaperi. Katon kosteussulku limitetään vähintään 20 cm seinään tulevan kosteussulun päälle. Saumat on hyvä teipata vielä esimerkiksi ilmastointiteipillä. Katto ja seinäpaneelien taakse on järjestettävä vähintään 20 mm tuuletusrako. Ja tämän aikaansaamiseksi asennetaan alumiinifoliopaperin päälle ensin tuuletusrimat. Tuuletusrimojen päälle lyödään naulausrimat paneeleille. Lauteita varten asennetaan seinille lisätuennat. Ylimmäisen laudetason ja jalkatason väli mitoitetaan noin 40 cm. Jalkatason korkeus lattiasta on 50-80 cm. Saunan paneelit naulataan joko sinkityillä tai kuumasinkityillä dykkert-nauloilla. Seinäpaneelien alareuna mitoitetaan noin 15 cm lattiapinnan yläpuolelle. Kun seinän ja katon väliin jätetään rako, on parasta käyttää välirimaa, jotta rako pysyy tasaisena. Lauteiden kannakerunko valmistetaan höylätystä puutavarasta, koko 45 kertaa 120 mm. Rungon pitkille sivuille asennetaan laudat siten, että varsinaisen laudelauteen yläpinta asettuu samalle tasolle. Laudelaudat tehdään lämpöä heikosti sitovasta puulajista, kuten esimerkiksi apaasista. Lautojen paksuus on 28 mm ja leveys 95 mm. Lauden laudat ruuvataan alapuoleltaan kiinnitysrimaan siten, että niiden väliin jää noin 10 mm raot. Seiniin kiinnitetään asennustuet ja lauteinen kannatinrunko kiinnitetään paikoilleen. Saunan paneelit käsitellään kahteen kertaan saunasuojalla, joka muodostaa vettä hylkivän ja hengittävän pinnan.
Olohuoneen ja eteisen kattopaneelit käsitellään ensin puun suojalla, jolla saadaan sävytettyä puupinnat halutunlaisiksi, esimerkiksi vaaleilla sävyillä valoisiksi. Puunsuojan päälle on syytä sisätiloissa sivellä kahteen kertaan sisustuslakka, joka sisältää UV-suoja-aineita ja suojaa näin puuta kellastumiselta. Pesuhuoneen seinät käsitellään kahteen kertaan pukkilla kosteussululla. Ensimmäinen sively suoritetaan seoksella, jossa on puolet vettä ja puolet kosteussulkuainetta. Toinen käsittely tehdään laimentamattomalla kosteussululla. Levyjen saumakohdat peitetään pukkilan tiivistysnauhalla. Pesuhuoneen lattiat kostutetaan ja tasoitetaan esimerkiksi kaskon lattiatasoitteella. Tasoitusjauhe sekoitetaan kylmään veteen. Sekoitussuhde on 3 osaa jauhetta ja 1 osa vettä. Tasoite on käyttökelpoista noin 5 minuutin kuluttua sekoituksesta, jonka jälkeen massa sekoitetaan uudelleen. Käyttöaika on noin 30 minuuttia, riippuen vesipitoisuudesta ja lämpötilasta. Vesiputkien läpiviennit tiivistetään silikoonilla. Laatoitetun seinän ulkonäköön vaikuttaa ratkaisevasti saumojen sijoitus. Ilman huolellista suunnittelua suoritettu laatoitus tekee seinän levottoman näköiseksi. Lisäksi suunnittelulla voidaan säästää työtä ja laattoja, kun turha paloittelu jää pois. Hyvin suunniteltu laattajako tekee seinästä huolitellun ja kauniin. Kokonaiset laatat sijoitetaan aina näkyvimmille paikoille ja leikatut laatat seinän reunoille. Laatoitettavan seinän alareunaan kiinnitetään suora höylätty ohjelauta, joka estää laattoja valumasta. Ohjelaudan yläreuna asetetaan toiseksi alimman laattarivin alareunan tasolle. Kiinnityslaasti valmistetaan pakkauksessa olevien ohjeiden mukaisesti.
Laasti levitetään alustaan teräslastan suoralla reunalla voimakkaasti painaen. Lastikerroksen paksuus tulisi olla noin 3 mm. Lastan hammastetulla reunalla kammataan lastikerros auki niin suurelta alueelta kuin 10 minuutissa ehditään laatoittaa. Laatan lasitettu reuna asetetaan pystysaumaan ja laatat painetaan voimakkaasti alustaansa. Laattojen tarttuminen alustaansa tarkistetaan irroittamalla laatta. Kaakelilaatan takaosa tulee olla vähintään 3/4 laastin peittämä ja klinikkerilaatan kokonaan. Laattojen välisiin vaakasaumoihin asennetaan esimerkiksi 3 mm vahva saumanaru. Saumanarua ei saa poistaa ennen kuin laasti on kovettunut sen verran, että laatat eivät enää valu alaspäin. Kiinnityslaasti saa nousta saumaraoista enintään puoleen väliin. Pystysaumojen pystysuoruus tarkastetaan vesivaaan avulla. Huokoiseen laattaan reikä voidaan tehdä helposti puukolla. Reijän teko aloitetaan laatan lasittamattomalta puolelta. Kun reikä on tullut läpi, voidaan sitä myös lasitetulta puolelta suurentaa. Reikä voidaan tehdä myös laattasahalla tai rasiaporalla. Levyseiniin voidaan laatat kiinnittää myös laattaliimalla. Laattaliimaa ei tarvitse sekoittaa. Liiman tarttuvuus laattaan tarkistetaan samoin kuin laastin tarttuminen.
Laatat voidaan katkaista joko lasiveitsellä tai laattaleikkurilla. Lattialaatoituksessa laattajako merkitään irralliseen lautaan tarvittavat saumat huomioon ottaen. Lautaa siirretään aina sellaisella etäisyydellä, mistä ylettyy levittämään laastin ja asennetaan laatat. Laudan tulee olla koko ajan suorassa kulmassa, joten laudan päihin asennetaan painot pitämään sitä paikoillaan mittaamisen jälkeen. Laasti levitetään ja kammataan samoin kuin seinissä. Laatat kiinnitetään paikoilleen rivi kerrallaan. Lattiakaivon korkeus mitataan ja katkaistaan korokerenkaat oikeaan mittaansa sekä kiinnitetään laastilla paikoilleen. Neliskulmaista lattiakaivon kehystä käytettäessä säästytään ylimääräisiltä kolouksilta ja saadaan myös siistimpi lopputulos. Laatoitukset voidaan saumata 1-3 vuorokauden kuluttua laatoituksesta. Saumalaasti sekoitetaan ohjeiden mukaisesti. Mitä vähemmän vettä, sitä lujempi sauma. Eli jos sauma on leveä, käytetään vähemmän vettä. Lasittamattomat laatat kostutetaan sienellä juuri ennen saumausta puhdistuksen helpottamiseksi. Saumauslaasti levitetään solukumipäällysteisellä lastalla tai kumilastalla vinosti yli saumojen voimakkaasti painaen. Laattojen pintaan jäänyt ylimääräinen saumauslasti poistetaan samalla lastalla. Saumeen annetaan kuivua 15-30 minuuttia, jonka jälkeen laattojen pinnat pestään kostealla sienellä.
Kun kosteus on haihtunut laattojen pinnasta, puhdistetaan laattapinta lopullisesti kuivalla rievulla tai trasselilla. Nyt voidaan kiinnittää seinien alimmaiset laatat paikoilleen. Saumaraon pitämiseksi tasaisena voidaan laatat tukea lattiasta esimerkiksi pahvinpalasilla. Seinien saumaus suoritetaan samoin kuin lattian saumaus. Kulmissa on helpompi käyttää pientä teräslastaa. Saumauksen jälkeen puhdistus on suoritettava niin huolellisesti, että laattapintaan ei jää yhtään laastia. Seinälaatoituksen nurkkasaumat sekä seinän ja lattian liittymiskohdan saumat on tiivistettävä silikoonilla. Sauman molemmille puolille kiinnitetään maalariteippiä pintojen suojaksi. Silikoni puristetaan saumaan massapuristimella. Sauma tasoitetaan ja teipit poistetaan välittömästi, etteivät ne kuivu kiinni silikoniin. Teippien poiston jälkeen silikoni tasoitetaan märällä sormella tai kostealla puutikulla. Olohuoneeseen on tässä talossa päätetty tapetoida seinien alaosat, mutta jättää yläosa maalipinnaksi. Yläpuoli maalataan Deluxe-remonttimaalilla ristiin maalaten, kuten aiemmin tehty pohjamaalauskin. Älä vaikeuta työtäsi kehnoilla välineillä. Siinä et säästä paljonkaan, mutta tuhoat tekemisen ilon. Kannattaa valita kunnon työvälineet. Tekeminen on helpompaa ja työn jälki paranee. Hyvät tarvikkeet voivat kuulua jälkikäteenkin kodin vakiovarusteisiin. Järkevä perushankinta, joka on yhden tapettirullan hintainen, on pahvinen tapetointipöytä, joka on oikean korkuinen.
Varmista, että olet saanut tilaamasi tapetit ja joka rullassa on sama painosnumerointi. Etiketit kannattaa säilyttää, sillä niistä on hyötyä, mikäli joudut hakemaan lisää tapettia tai ilmenee jotain muuta, joka tarvitsee selvitystä. Kohdistus, tasakohdistus, mallin korkeus, pesun kestävyys, tapetin numero ja väri. Valmistaja. Huoneen korkeus mitataan. Mittaan lisätään noin 2-5 senttimetriä. Näin saadaan oikea mitta vuodan katkaisulle. Koko nippu käännetään kuvapuoli alas, nippu tasataan. Rullaa hieman vastakarvaan tapetin päitä, näin vuotien päät eivät kierry rullalle takaisin. Liisteri sekoitetaan pakkauksessa olevan ohjeen mukaisesti. Ennen tapetointia on muistettava katkaista sähkövirta tapetoitavasta huoneesta. Siirrä vuotanippu tapetointipöydän toiseen reunaan. Siirrä päällimmäinen liisteröitävä vuota etureunan kanssa tasan, vuodan alapää oikealle. Päästä jätetään liisteröimättä noin 2-5 senttimetriä. Levitä liisteriä harjalla pitkittäisvedoin tasainen kerros, siten että vuodan alapäähän jää noin 2-3 senttimetrin kuiva alue. Varmista, että liisteri on joka paikassa valoon katsoen. Jokainen kohta kiiltää liisteristä. Huolehdi, että reunat on liisteröity kunnolla. Vuodasta taivutetaan yläosa noin 1/3. Liisteripuolet pistetään vastakkain, reunat tasataan. Tämän jälkeen taivutetaan alaosa, joka on noin 2/3. Taas liisteripuolet vastakkain. Alareunan osalta on annettava kuiva osa mennä aiemmin käännetyn 1/3 päälle. Tasataan sitten reunat huolellisesti tarkalleen allekkain. Nippu käännetään vielä kerran lyhemmäksi ja sen on annettava vettyä ohjeissa ilmoitetun ajan. Paksuissa, pidemmän vettymisen vaativissa tapeteissa kannattaa tapetti rullata. Se tiivistää ja edistää kostumista pitäen liisteri märkänä. Tapetit on saatava alusta asti pystysuoraan seinälle, muuten tapetointi epäonnistuu. Älä luota nurkkien suoruuteen tai katon rajaan. Luotilangan avulla pysyy jatkuvasti varmalla pohjalla. Myös pitkä vaateri käy tähän tarkoitukseen. Luotisuorasta merkinnästä aloitetaan. Tapetti viedään kaistan yläosasta merkintään. Sitten reunaan kiinni merkintää pitkin. Ylhäältä alaspäin ja sivuille harjaten poistetaan ilmakuplat ja saadaan tapetti tasaisesti kiinni. Thank you.
Seuraavat vuodat kiinnitetään puskusaumalla edelliseen, yhtä kuin saumat vastakkain. Tai jos tapetin laadun ja kuvioinnin puolesta sopii, niin limisaumataan tapetti edellisen tapetin päälle noin 2-3 milliä. Puhdista sauma kostealla sienellä ja kuivaa se sitten. Useimmiten tapetin mitat eivät sovellu nurkkaan tultaessa, vaan siitä se menee yli seuraavalle seinälle. Tällaista kokonaista vuotaa on erittäin hankala käsitellä nurkassa. Siksi mitataan matka nurkkaan ja tarkistetaan nurkan suoruus luotilangalla tai vesivaan avulla. Merkataan pystysuoruus nurkan ohi noin 2 cm päähän ja vinous paljastuu. Jos nurkassa on suuri heitto, huomioidaan se mittauksessa. Lyhyin väli nurkkaan plus 1 cm tapetoitavaan vuotaan merkataan mitta ja halkaistaan leikkurilla. Halkaistu kaista tapetoidaan normaalisti. Nurkassa tapetti taputetaan huolellisesti seinään kiinni ja noin 1 cm tapetista tulee toiselle seinälle. Tämän jälkeen varmistetaan luotilangalla suora aloitus nurkassa ja jatketaan kapealla jäljelle jääneellä kaistalla normaalisti. Katkaisijoiden ja pistorasioiden kohdalla tapetoitu vuota avataan näiltä kohdin ja kiinnitetään suojukset. Kun huone on tapetoitu ja halutaan koristellista eli reunalista täsmentämään ja rajaamaan katon yhtymäkohta, kiinnitetään sopiva reunusnauha. Reunusnauhat ovat nykyisin varustettu valmis liimalla, joten se kastellaan ja kiinnitetään vaakasuoraan katon rajan kanssa.
Liisteri ja muut tahrat on poistettava heti niiden ilmaannuttua esimerkiksi tiskissäkin käytetyllä synteettisellä pesuaineella tai vedellä ja kuivattava puhtaalla pyyhkeellä. Kun pinnoitteeksi on valittu lasikuitutapetti, levitetään seinälle ensin väriliima. Kun käytät väriliimaa, ei kiinnittämiseen ja pohjamaalaukseen tarvita kuin yksi tuote. Väriliimaa voidaan sävyttää moneen eri sävyyn. Valitsemalla pintamaalin suuntainen sävy helpotat valmiiksi maalausta. Lasikuitukangas kiinnitetään muovilastalla painaen väriliiman päälle siten, että väriliima tulee kankaan läpi. Lasikuitukankaan vuodat asetetaan puskusaumalla. Tapetin päälle levitetään vielä väriliimakerros. Pintamaalaus tehdään Deluxe-remonttimaalilla noin 1-2 kertaa. Katon ja ikkunoiden reunojen maalaus käy helpommin maalirajaimen avulla. Tällä saadaan rajausjälki suoraksi ja tasaiseksi. Kun seinien yläosa ja alaosa maalataan erivärisiksi, käytetään apuna maalarin teippiä. Teippi asennetaan vaakasuoraan, vesivaan tai linjalangan avulla. Teippi on poistettava välittömästi maalauksen jälkeen. Kodinhoitohuoneeseen valittiin lasikuituvahvisteinen kutistumaton muovitapetti seinäpinnoitteeksi. Liimaa levitetään alustaan tasaisesti telalla tai lastalla. Vuorat hierretään hierinlastalla voimakkaasti liimapinnalle, hiertosuunta ylhäältä alaspäin ja keskeltä reunoille.
Ilmaa ei saa jäädä alustan ja päällysteen väliin. Kulmakohdissa on vuorat paras asettaa limittäin noin 20 mm. Limityksen reuna, samoin kuin kaikki muutkin saumat, tiivistetään aina kosteissa tiloissa tarkoitukseen soveltuvalla PVC-juotosnesteellä. Kostean tilan seinän ja lattian liitoskohta on aina tehtävä tiiviiksi. Mikäli lattiapäällysteenä on muovimatto, on sen reunat nostettava seinille 70-120 mm ja seinäpäällyste limitettävä lattiapäällysteen päälle 20-50 mm. Klinikkerilattiassa taas asennetaan laatta seinäpäällysteen päälle ja tiivistetään saumat silikoonilla. Ennen lattian päällystystyötä on varmistettava, että aluslattia on tasainen ja pölyämätön. Virheellinen aluslattia saattaa aiheuttaa päällysteen irtoamisen tai vaurioitumisen, joten aluslattia on aina kunnostettava ennen päällystämistä. Kaskon tasoitteella on hyvä itsesiljäväisyysominaisuus. Se on helppo levittää ja hioa, eikä se työn aikana jäykkene. Kuivumisaika on 1,5 tunnista 2 tuntiin olosuhteista riippuen. Usein toistuva virhe, joka myös aiheuttaa huomattavia korjauskustannuksia, on se, että päällyste kiinnitetään liian kostealle alustalle. Lattian kosteutta voidaan työmaalla mitata esimerkiksi seuraavin menetelmin. Yksinkertaisin tapa on teipata noin 1 neliömetrin muovikelmu tiiviisti lattiaan kiinni. Jos kelmu on 3 vuorokauden kuluttua kuiva, on kosteusprosentti alle 85. Vaihtoehtona on joko niin sanottu karpiinimenetelmä, jossa kosteusprosentti lasketaan kokeissa saadusta paineesta. Tai kosteus mitataan elektronisella kosteusmittarilla betoniin poratusta reiästä. Samalla mittarilla saadaan mitattua myös laatan lämpötila, jonka tulisi olla lähellä normaalia huoneen lämpötilaa ja vähintään plus 18 celsiusta. Seuraavassa taulukossa betonin suhteellisen kosteuden enimmäisarvoja eri päällysteille. Aluslattiat on aina puhdistettava perusteellisesti ennen kiinnitystöiden aloittamista. Muovimattoja on saatavana sekä 2 että 4 metrin levyisenä, mutta 2-metrisen mattojen käsittely on helpompaa ja hukkapaloja syntyy vähemmän. Matot leikataan noin 5 senttimetriä huoneen mittaa pidemmäksi sovitusta varten ja saumat asetetaan valonsuuntaisesti ikkunaa vasten.
Puodat asetetaan limittäin ja teräsviivainta apuna käyttäen leikataan tarkka sauma molempien vuotien läpi. Kun vuodat on sovitettu paikoilleen, annetaan niiden tasoittua vielä yön yli ennen liimausta. Vuodat käännetään kaksinkerroin puolen huoneen alalta ja lattia puhdistetaan vielä kerran. Lattiapäällysteelle valitaan oikea liimatyyppi ja sen käytössä noudatetaan tarkoin valmistajan ohjeita. Liima levitetään hammastetulla lastalla. Matto hierretään lujasti kiinni alustaan keskeltä reunoille päin. Kun toinen puoli on valmis, käsitellään toinen puoli saman ohjeen mukaisesti. Liimauksessa on huolehdittava, ettei vuotien taitekohtaan synny paksua liimakerrosta. Saumat varmistetaan hiertämällä ne erikseen esimerkiksi vasaralla. Saumat voidaan vielä lopuksi tiivistää saumausaineella, mutta jos käytetään kotinokian joustovinyylimattoa, kuten tässä, ei saumausta välttämättä tarvittaisi. Lasikuituisen tukikerroksensa ansiosta tämä matto on elämätön ja näin ollen sauma pysyisi muutenkin tiiviin. Vanhempien makuuhuoneeseen valittiin koko lattiamatto sen asumismukavuutensa vuoksi. Koko lattiamattoa ei tarvitse liimata. Kuten muutkin pintamateriaalit, myös parketti varastoidaan lämpimään tilaan. Aluslattian tasaisuus tarkistetaan pitkällä vesivaaalla tai esimerkiksi suoralla laudalla. Tasauspoikkeama saa olla 700 mm matkalla enintään 2 milliä ja 2000 mm matkalla enintään 4 milliä. Betonilattioissa suositellaan käytettäväksi kosteussulkuna 0,2 mm paksua muovikalvoa. Kalvot asennetaan noin 20 cm limittäin ja saumat tiivistetään muoviteipillä. Parketin alle asennetaan vielä alusmatto askeläänen vaimentamiseksi. Ensimmäinen lautarivi asennetaan lattialle naaraspontti seinää vasten ja pitkät sivut valonsuuntaisesti ikkunaa kohden. Koska puulattia elää ilman kosteusvaihteluiden mukaan, lattian ja seinän väliin on jätettävä vähintään 10 mm liikuntavara käyttäen kiiloja apuna. Linjalangalla varmistetaan lautarivin suoruus. Seuraava lautarivi aloitetaan palalla, joka jäi edellisestä laudasta. Vierekkäisten jatkosten väli on oltava vähintään 40 cm. Lautojen uraponttiin laitetaan puuliimaa koko matkalta ja laudat lyödään kiinni toisiinsa lyöntikapulaa hyväksi käyttäen, ettei parketin pontti viottuisi. Suurissa yhtenäisissä tiloissa on tehtävä kuivasauma kuten tässä. Päittäiskiristykset voidaan tehdä kiristysraudan tai esimerkiksi sorkkaraudan avulla.
Jos putkien läpivientejä tulee laudan reunoille, täytyy mitata putken etäisyys viimeiseksi asetetusta laudasta sekä pituus- että leveyssuunnassa. Porataan reiät noin 20 mm putkien paksuutta suuremmalla terällä. Reunakappaleet on sahattava laudasta pistosahalla noin 45 asteen kulmassa. Pala liimataan ja kiinnitetään paikoilleen. Jos pala tuntuu kovin löysältä, on laitettava kapeat pahvisuikaleet leikattuihin saumoihin ennen liimausta. Viimeinen lauta sahataan sopivan levyiseksi ja kiristetään paikoilleen. Korkkilaatat on ennen asennusta purettava pakkauksistaan ja jätettävä ilmoittumaan vähintään yhden vuorokauden ajaksi siihen tilaan, mihin ne kiinnitetään. Aluksi mitataan päällystettävän alueen keskipiste, jonka kautta merkitään värilangalla aloituslinja A, joka on kohtisuorassa oviseinän kanssa. Merkitse sitten keskipisteen kautta linja B, joka on suorassa kulmassa linjan A kanssa. Tämän jälkeen tarkistetaan, ettei seinien vierustoille jää liian kapeita laattoja. Seinien viereisen laattarivin leveys ei saa olla millään reunalla pienempi kuin neljäsosa kokonaisen laatan leveydestä. Tämän johdosta edellä merkittyjä linjoja on tarvittaessa siirrettävä puoli laatan mittaa sivuun. Laatoitus aloitetaan levittämällä liimaa linjojen leikkauspisteen etupuolelle puoliympyrän muotoon pieni alue kerrallaan. Levitä liima hammastetulla lastalla. Asennus voidaan aloittaa heti, kun laatat eivät liuu märällä liimalla. Laatat ladotaan aloituslinjoja seuraten kumpaankin suuntaan ja eteenpäin pyramidin muotoon ennen liiman kuivumista. Laatat painetaan huolellisesti alustaansa, samoin toisiaan vastaan, mutta jännityksettömästi. Saumoista mahdollisesti pursunut liima poistetaan kostealla kankaalla välittömästi. Laatoitusta jatketaan pyramidia kasvattaen, jolloin kahden kiinnitetyn laatan sivut määräävät paikan seuraaville. Ladontana voidaan käyttää rinnakkaisladontaa tai puolen laatan limitystä. Lopetus seinän vierellä tehdään asettamalla sovitettava laatta tarkasti viimeisen kokonaisen laatan päälle. Sen päälle asetetaan apulaatta, joka työnnetään kiinni seinään. Sovitettavaan laattaan merkitään leikkauslinja, jota pitkin leikatun laatan lattian puoleinen pala sopii seinän vierelle. Mahdollisimman hyvän tartunnan varmistamiseksi on lattia jyrättävä kevyellä jyrällä välittömästi kiinnityksen jälkeen. Pienten tilojen kohdalla jyräys voidaan suorittaa hiertämällä laattoja matolla pehmustetulla kovalevyn kappaleella. Virepo-ovet toimitetaan valmiiksi heloitettuina, puuvalmiina tai pintakäsiteltyinä karmeineen. Aukon mitoitus tarkistetaan ja valitaan aukkoon sopivat karmin osat. Oven kätisyys tarkistetaan ja kiinnitetään karmin yläkappale sivukarmeihin tiiviisti kiinni. Karmi asetetaan aukkoon. Kiilataan kiinni.
Luotilangalla tai vesivaalla tarkistetaan karmin suoruus. Karmit kiinnitetään seinään säätöruuveilla. Ovipuolen sarannassa oleva keskiruuvi avataan. Myös kiinnitysruuveja löysetään hieman. Ovi nostetaan sarannoilleen ja kiristetään ruuvit. Ovi suljetaan ja tarkistetaan kääntöväljyys, joka on sarannapuolella noin 2 mm, lukkopuolella noin 3 mm ja kynteen pohja sekä oven välit noin 1 mm. Käyntiväliä voidaan säätää säätöruuveista. Kiinnitysruuvien päät peitetään muovitulpilla ja asennetaan pintahelat paikoilleen. Näiden ovien mukaan voi tilata vielä valmiiksi maalatut listat, joissa on valmiiksi saatut jiirit ja ylälista. Sivulistaan on jätetty katkaisuvarat. Kun oven kohdalla vaihtuu lattiamateriaali, kiinnitetään vielä kynnys.